No niin, tällä kertaa meillä on Mass Effect Infiltrator. Tämä on yksi kadonneista Mass Effect-peleistä. Tämä on mobiilipeli, alun perin iOS-laitteelle suunnattu. BlackBerry taisi olla yksi käyttöjärjestelmä, mutta pääasiassa iOS. Ja tämä on tosiaan 3D-räiskintäpeli kännykölle suunniteltu. Se ei nykyään enää oikein ole saatavilla Windows Phonelle. Tämä oli yksi, mikä oli Lumialle myös. Mennen tarvien Lumialle. Ja tämän saa juuri ja juurikin toimimaan hätää, jos löytyy versio, mikä ohittaa ton sisältötarkistuksen, päivitystarkistuksen. Nimittäin EA on lakkauttanut monia sen palvelimia. Eli niinku osa pelejä ei enää voi pelata, koska EA ei tue niitä. Tässäkin on aika vahva DRM alun perin, eli niin. Esimerkiksi jos sulla oli jailbreakattu puhelin, niin sitten tässä pelissä ei lauennut aseet, mikä on varmaan tosi hauskaa kehittäjien mielestä. Mutta aggressiivinen DMR, jonka takia sitä nykyään oikeastaan voi pelata, pitää olla kräkätty versio. Ja ollaan Cerberuksen agentti, infiltraattori, niin kuin nimikin sanoo, ja lähdetään tosiaan niin kuin New Game Plus. Mä oon pelannut tämän jo kerran läpi. Ja kontrollit oli merkosia. Iron Geo Studios on tää, mikä tän on tehnyt. Ja tästä tosiaan sais pisteitä tonne Galactic Radiance ratingiin Mass Effect 3. Ei nää varmaan nykyään, mutta silloin sai. Silloin piti niinku vähän ylimääräisiä pelata, että sai. Oli helpompi saada se paras tulos. Ollaan jääplaneetalla. Hey. Hey, Ren. You okay? Nali, I didn't know you cared. Where's my damn teleporter already? Getting a read on your vital signs. Take a minute to get oriented. Signals fluctuating. I got you. Vitals read 5x5. Over. I'm pretty wide of the drop zone. Can't see my team. Got signal interference. Could be Turian jammers, but it's probably just atmospheric, messing with my sensors. Your sensors get that? Get ship, converging on the target. Move out. Get here. You should be able to vault over this. Align your red target with the target kickbox. You mean it? Concentrate, Randall. No, pyssy ei lauke. Annetaan tarkkuuskivääri. Tää on siis peluttu napauttamalla tuota näyttöä. Niin voi mä muuttua näkymättömäksi. Jäi ihmettelemään, että missä se on. Kun on infiltraattori vaan puhua monta kertaa näkymättömänä. Ja tää on jaettu tämmösiin niinku pieniin osiin. Eli niinku tämmösiä lyhyitä episodeja ja tehtävä jatkuu sitten sen jälkeen. It does seem like I spend more time in your lab than on the field lately. Get signatures. Careful. Entinen koekaniini. Pelaan tätä niinku tuolla ohjaimella, niin sen takia tää on ehkä vähän helpompaa. Tosin ne piti ne kontrollit säädellä myöskin nyt. Toinen kaveri tuli. Hello. Sitten tässä on myös niinku biovoimia. Niitä on ton verran tossa noin. Mä oon tavannut nää kaikki. Toi on aina niin hauskaa. Mut se on niitä vähän akvardisti saatavilla käyttöön. Mä oon ehkä enemmän paukuttelija. Onko
pelaa kontrollerilla, niin voi saada 3 tähteä. I like the power. Tell me about it. You've got more implants in less time than any other subject. Well, any human subject. Muitakin koehenkilöitä kuin ihmisiä. Cerberuksella nimittäin. Ja GTA lisää. Tai olisi, jos mä olisin, en olisi päivittänyt tätä mun biovoimia. Pelkällä padillä pelaamalla, niin tää olisi hurjan paljon hitaampaa ja epämukavampaa. Saada tähtäystä taas tossa. Jos joku tietää Mass Effectista, niin kertokaa mulle ihmeessä. Oliko jotain aikaisempaa lore-selitystä tätä, siis koska tää on vähän erilaista tää arkkitehtuuri nyt, kun on mihin on tottunut. Tää näyttää vähän asarien tai ihmistä. Oho. Hello. Ei noin hirveen piksuja on nää vastustajat. Nice. Search the area, then proceed to the Overwatch rendezvous. I'm at the Overwatch. Jurians hold up in a defensive. Cerberus on jotain turjaania perässä. Turjaanitarkkaampuja. Tyylipistettä. Aha. Metalliset kaverit on takaisin täällä. Tää turjaani on hengissä edelleen.
got this. I'll let the cavalry know. Cloak online. Kyllä se turjaan jo. Joo, arkkienkeli. Ja nyt voi valita tässä näin, että onko Paragon tai Renegade, koska mä oon hyvä tyyppi, niin mä valitsen Paragonin. No hard feelings, pal. Se ottaa sen vangiksi. Inali, do you read? Ready to get off this rock? Tyylistä ei saanut täysiä pisteitä. The Barn, niminen avaruustukikohta, Cerberukse. Welcome back to the barn. Docking procedure complete. Meet me in Medbay for diagnostic. I need to check your biotic. Tämmösiä mekkejä Cerberuksella. They've got alien man service up in exec now? Huh, yeah. Hey, you got those credits you owe me? They're locked into my terminal. System crashed. Your families. Our work here ensures the safety of our off-world colonies. Our advancements in biotic amplification and diligence in the Xeno security space exemplify what makes Cerberus... I'm seeing Breen. Tää on nähty jo Half-Life 2. Joo, niin tässä on tosiaan, kerätään tätä Intelliä, saadaan siitä krediittejä ja voi sitten päivittää näitä aseita. Mä en ole nyt. Mä voisin tätä mä nostaa. Ja nyt kun tää on kräkätty, niin tosta hirveä kasa rahaa jo valmiiksi. Vähän ehkä helpompi pelata sitten. Weapon fully upgraded. The M333 particle beam is an experimental focused radiation weapon of Cerberus manufacture based on collector technology reverse engineered in covert off-world labs. Precise and lethal, the M333 is effective against shields and barriers, but less effective against armor. The M29 Incisor sniper rifle is a powerful long-range weapon designed for use by police and military. Firing 3 shots with each pull of the trigger, the Incisor's burst is so fast that all 3 rounds will hit the target by the time the barrel has moved a millimeter, increasing stopping power without sacrificing accuracy. The pullbiotic levitates enemies. Salvo ja Stormia mä oon käyttänyt. Salvo fires multiple target-seeking projectiles at range, effectively turning the user into a mobile missile launcher. Storm creates a persisting sphere of destruction, damaging any enemies caught in the maelstrom. Sprint stimulator conduits increase the user's speed for short periods of time. Got credits? We've got upgrades. Punch projects power from Kestrel cybernetic implants. Nyt voi mennä lähitaisteluunkin, jos haluaa tässä pelissä. Cerberus assault armor is designed for infiltrator armor is made of flex. Tässä on erilaisia panssareitakin tälle tyypille. Cerberus assault armor is designed for offense, heavily favored by. Tää on ihan ok tää steltin. Niin tällaisia niitä on sitten niin. As director, I'm pleased to report another success for the facility.
yksi onnistuminen taas. Warning. Intruders detected in Hangar Bay. Mitä näitä turjaaneja? Pikkabuu. Mistä näitä turjaaneja oikein tulee? Ei täällä hirveen salainen tää tukikohta olla. Minä en ainakaan. Hauska kyllä turjaanikin käyttää Cerberuksen rynnäkkökivääriä jostain syystä. Heillä ei oo noille vankeja mitä. Teleporttaamista ei pitäisi olla, mutta kai toi on, kai on infiltraattoreita tai jotain. Pereita. Beautiful. Ei. Ei tyyliä, mutta muuten menee. If that strike was Alliance sanctioned, we'd know. If it was a Turian hierarchy though. Yeah. If there's more teams, we need to stay alert. Look, meet me in my lab. Still need to run diagnostics. Okay, on my way. Your homes, your families. Cerberus tykkää salaseksi järjestyksessä kyllä pistää niinku kaikkiin vaiheeseen niitten tunnuksia. Droideista panssareihin. Jaha, täältä saa rahaa. No, tietty sotilainen palkat näissä. Jaha. Tässä on hissi. Hey, Randall. I wanted to tell you. Yeah? This is hard. I've been... Oh, mitä? Hi there. What are you... Hmm? Nally? What's up? Gorian detected eyes! Take your position! Finaalille kävi jotain. Switching to manual override. As directed. Please to report another success for the facility. 9, the human 8, race is strengthened 7, your teamwork, 6, your homes, 5, your families, 4, our work 3, ensures the safety 2, of all our homes. 1, countdown complete. Noin. Ja apujoukot tuli liian myöhästä taas paikalle. Mä en oikeesti tiedä mistä toi antaa noita tyylipisteitä. Syvemmälle Cerberuksen tukikohta. Missä tyttöystävä on? Ähä. As director, I'm pleased to report another success for the facility. The human race is strengthened by your teamwork, your homes, your families. That blue blood creeps me out. Joo, niillä on sininen veri tosiaan.
Our advancements in biotic amplification and diligence in the Xeno security space exemplify what makes Cerberus proud. Ei ollut rahaa. Reilu työkaveri kun kävi ja poimii kaikkien palkat niinku terminaalista. Anali, come in. I'm in your lab. Anali Renata's comms are offline, Randall. Director? Yes. She's volunteered for an accelerated testing program. Uh-huh. Anali is aligning with our long-term goals. Cerberus is moving forward. Moving forward? Where is she? Not relevant. She's in a secure part of the facility. Okay. Can I see her? You don't have clearance. Uh-huh. A new tech will be assigned to you. You need rest after your successful mission. Go to your quarters. Randall Esno. Joo, se on minun nime. Where's Anali? She's in trouble. No se arvattiin jo. She left something for you. Quick. There's a key card on the desk. Take it. Tää on jonkun käsi. Kaikkea niillä on. Tää on tullut sotkua. Insert into the terminal. Now, map extranet. Z buffer overload. Done. Sector disrupted. Extranet links disabled. Lobby. You can access the secure wing now. No, sinnehän se oli viety. Lockdown in progress. All personnel return to quarters. I'm opening. Lockdown the door. Initiated. Ready. Threat level 5. Security lockdown engaged. Nyt ampuu tiedemiehet. Cerberuksen tapa hoitaa asioita. Ja niitä tulee lisää. Tää oli siis ihan oikeesti padillä huomattavasti hankalampaa. Niinku näin pelailla. Jos ei tykkää rauhoista kohdista, niin kannattaa pistää 30 sekunniksi silmä kiinni. Tää on Randall vähän niinkun myöhästy. Randallia suututtaa ne. Epäonnistu vähän pelastusoperaati. Joo, tulkaa vaan siitä niinku vahinkopaikasta läpi. Ei siinä muuta kuin muutaman ydinvoimalan verran energiaa.
bad AI. Tekoäly. Lockdown rescinded. Security restored. Hello. Have a nice day. Better. Ja nyt voisi niinku valita, että mitä tekee näille näin, niin että jos haluaa olla renegade, niin voi esimerkiksi olla tyly. Cerberuksella on tekoäly. No, joku muukin tekoäly kuin Edi. Randallia nyt kyllä varmasti potuttaa aika vahvasti. Vähän vaikeuksia saada tuota biovoimaa toimimaan äsken. Randalli ottaa päähän nyt, niin pistää kaikki kylmäksi. Tää antaa niinku hyvin juoni lyhyesti tiivistettynä. Pari suuntaa. Okei, tänne pitää mennä. Mä katson ton, mitä tuolta löytys. Aha, sillä on panttivanki. Ollaan nyt hyvissä kuitenkin. Onks täällä mitään muuta? Ei täällä tainu olla. Tuli tommonen noin, että voi leikkiä hyvistä tai pahista. Paragon tai renegade. Jack Bauer on hyvin renegade. Ottakaas vähän. Tuossa täytyy odottaa, että toi tähtäin menee tosiaan paikalla. Tää on mukavan epäreilu. Pätevä infiltraattori oikeasti näin hyvä. Keep moving. I'm holed up in the old data core. Containment breached. You are not authorized. You are not authorized. AI, shut up. Tää on melkoisia vanlaireita. Piitä laskemaan. Nyt kuulostaa vähän Shodanilta. Find me. I can help you.
Lights out. Jaha, lights out. No, ollaan hyvin nyt sillä. Se on tuolla. Koehenkilö. Lockdown initiated. Anali believed in our work. She aligned with our goals. You also should cooperate. Alert. Security team to medical bay. Go! They're coming. Get ready. You are a disruptive influence on this facility. En ole mitään taistelupanssaria ollut, että ja no robotit on hyvä. Robottiruttoset on aina vähän semmosia. Tiedä miehiä vaan, joilla on aseita. On siellä vartijoitakin. Okei, robotteja jonkin verran. Mä vaan muit tyndyriä vieressäni. Okei, yritetään suurista. She aligned with our goals. You also should cooperate. Alert. Security team to medical bay. Get ready. Come to death. You are a disruptive influence on this facility. Our work here is more than important. It's critical. Race. The elusive man expects results from our team. And we are a team. You though. You're not working as part of the team. Vähän huono tiimi pelaaja. Niin, lähes jumittu tohon noin. Tässä nyt kans on ongelma, että jumituuttaan tohon suojaa, vaikkei tää nytkaan vaikea kohta on, niin. Alert. Security team to medical bay. Ihan tarpeeksi epäreilu. Tää on vähän nyrkkiä. Ei
Teknisesti ottaen tähän ei taida olla infiltraattori, jos se osaa biovoimia. Massa-efektiä käyttää. Tuossa kanssa tuli vähän jumitettua tuon kulmaa. Niin. Tää ei ole yhtä letkeitä kuin jossain Mass Effect 3 esimerkiksi. Enemmän kakkosen tyylistä tää suojasta suojaan pelaaminen. Ehkä sen ymmärtää kuitenkin, kun kyseessä on tämmönen mobiilipeli, kun vähän kovempi tyyppi ilmeisesti. Ei tuo vaikea kohtaus ollut, mutta tuli vaan sählättyä. Selvä. Tää niinku viestiyhteydet palauttaa. Which way? This way. It'll be well defended. Watch your spacing. Nyt se jostain syystä. Tää aina vaihtaa ton niinku. Tää toimii näköjään noihin suojakavereihin. Monta kertaa ampuu haulikolla. Joo, voisin niinkin sanoa. Tää on yhtä supliikkimies kuin Seppo räätyy tää Randall. It's no. Enteneen musiikki. Avaruudessa ei ole ääntä. Ja pomo tappelu näin. Punaiset jutut on ikäviä.
tosi ikäviä. Tää oliko tyyppi pääsi ampumaan mua sivusta? Saulikko tyyppi. Hän se on alhaalta. Tulee alhaalta. Tehdään tästä romumetallia noin. Kokrimekki. Aha. Vankilapako. Anali is showing a lot of promise, even more than you, but that is to be expected. You're all brawn, no brain. Haukutaan vaan. Jaha, täällä on selkeästi ollut tämmönen pienet bileet. Ah, siinä on yksi asari. Okei, tästä ei tullut romanssia. Hello. Ollaan nyt hyvissä tyyppi. Leave. Jos se selviää paranneista paineista vankeista. Mitä mä vahvasti epäilen, mutta. Se on se on Krogani. Eikä se kuollut vieläkään. Monta kertaa piti ampua. No, uskon kyllä. Jatkossa ehkä uskotaan ja ei anneta vangeille aseita. Myöskin semmoset biottiset kokeilut, jotka voi tappaa mielellään, niin ne on vähän huonoja. Ihan ylipäätään välttämättä pysy hirveän hyvin tuolla labrassa. Anali performed a lot of procedures, you know. The first time she worked on a live Turian, she sobbed. Still finished, though. Jaha. Yritetään tylyttää sitten meitä. Mä tykkään tästä siis designista. Tää on selkeästi niinku Cerberuksen ja Mass Effectin tyylistä interior designia, mutta tästä tulee vähän ehkä niinku Alien-elokuva mieleen, että semmoinen kasariskifi-fiilikset tästä ahtaista käytöstä. Tietysti ne on... asarivanki. Ne ei varmaan kyllä pidä meikäläistä niinku muuta kuin uhkana, joo. Noikin on saattanut olla 100 vuotta. Et sä sinne halua mennä. Krogani pois. 100 vuotta kommandona, että...
kannattaa sille rynnäkötäisille kuitenkaan päästä. Aha. Set the breach! Lock down that shit! Tulee sivusta. Tuo on varmaan vaarallisempi mun kannalta siis. Vähän se meni seinän sisään. Näistä ei hirveen montaa kreditit kyllä näistä tiedustelutiedosta makseta. Tää on varmaan joutunut hirveesti grindaamaan, että on saanut jonkinlaiset niin kuin päivitykset itselleen. Ja noi tiputtaa ton kilven, jos niitä laittaa tuho-alueella heittää. Joten niitä tulee lisää itse. Tää saattaa olla pienimuotoinen homma. Cloak online. Jettää tätä pääsee. Vasemmalta pääsee. Activate turret! Ja turretteja taas. Nää on kyllä tosi järjestäviä. Tää on yllättävän hyvin emulaattorilla pysynyt kasassa, että ei oo hirveesti kaatunut. Ilmeisesti on ollut niinku jollain iOS-laitteella sitten niinku ongelmia enemmänkin.
Mut siis tää on Android-versio kuitenkin. Emulaattorit toimii aika paljon paremmin. Tai ylipäätään on ne emulaattorit Androidille. No, sä et saa tuota tähtäystä tästä. Jostain syystä se ei saa. Tykkitornit on vääristä. Tää ihan pomotaistelupaikalta. Väärä ovi. Cloak online. Vähän sulkee reittejä, niin mistä niitä voisi tulla. Tulla tuhoalueella, että... Istui ihan hyvin. Todennäköisesti nopeammin pystyy tälle ampumaan kuin mitä padillä pystyisi. Porkusmekki. Mua ei haittaa toi vähän niinkun noita robotteja, niiden määrää vähentää. Mikään suuntaan tänne? Okei, tonne pitäis mennä. Täällä mitään mielenkiintoista ei ole.
Mitähän tuo pomo taas suunnittelee? Ne ihan tähtien sota kuilu. Ja hissi. Tää oli tää paikka. Uff. You're insane. Shut up. Tää me ollaan tavattu ennenkin tai sen käsi. Ja aloitetaan tästä. Ai. Näin se pitääkin olla. Näytetään se heikko kohta minulle. Kiitos. Se suuttuu. Latainen tässä näin. Murmuru. Onks tää jo kolmas kertaa tätä näyttää pelua? Lenki aika pyllystä. Ja taistelu muuttuu vielä reilummaksi. Kiva, että se liikkuu sit välin. Se ei cloakki mene päälle. Tyylillä.
Uh-huh. Tässä tulee joku kylän, että tapetaan kaveri. Show me the way. Taas pihalla. Lepäällään nyt tässä hetkellä. Ai sä oot vielä jos. Mene sinne pois. Ei lähennellä. Ai sä haluat vielä lisää. Ampujakin niinku sai nyt sen mitä ansaitsi. Ja lisää tulee. No haulikot, mulla on tarkkuuskivääri. Kumpi voittaa? Eikö tullut tyylistä? Kyllä mun mielestä tuli aika tyylikästä. Okei, omat biovoimat edelleenkään. Ah, kyllä se vähän vaan vahingoitti minua. Go ahead. Ketheä tarkka ampuja. Takaraiva. Niskan laukaus.
10 tyylipistettä. No joo. Käyttää voimia, niin se antaa pisteitä sitten siitä. Ei tää Randall ihan spektrimateriaali ole, mutta niin pystyttelee ihan kiitettävästi. Sitten seuraava pomotaistelu. Jäät sinne kämppäämään. Mä en ole vaihtanut biovoimia, koska tosiaan niin ei pitki kurotella kättä tohon hiirelle ja vaihtaa tosta. Mä vaan jaksan yksinkertaisesti niin ruveta säätämään jotain tämmöstä skriptiä, että sais niinku makroilla muutettua ton voiman. Tällä ei kyllä ikinä lopu ammukset tällä Randallilla. Tietysti Fluffy mukaan tuolla rynnäkkökiväärinkin lippaassa on sellainen niinku 4000 niinku laukausta, että massavoimaa, että heitsuvoimaa. Et sillä on niinku lähinnä hetki aika saa ampua. Ne heatsinkit on vaan ihan niinku pelimäinen niinku keksintö sitten myöhemmissä peleissä. Everyone dies. Kun on one-linereita. Mä en oo nyt muita aseita käyttänyt. Täällä olisi haulikkoa ja muuta sellaista mukavaa. Toimivuus se vähän niin ja näin. Saisiko tän ison pystyn toimimaan? Ei se oikein tahdo toimia. Nää saattoi olla niinku näillä eri asioilla, että sun täytyy painaa tuota ruutua eri tavalla. Tarkuuskiväri on kaksoisnapautus. Se on ihan mahdollista saada vietoin. Thank you.
mennäänkin vähän asemasodaksi tässä näin. Ja tuu vaan siihen, missä on voima, että ei laskeutumispaikka oikein niin kuin ajateltu loppuun asti. Paras ääninäyttelijä ikinä tällä Randallilla. Ai tuliks multa takaa? Tylsää. Tää on kans aika tehokas voima. Eipä enää kämpätä tuolla niinku suojissa kun... Assault Captain, toi ampui mut viimeksi. Noin. Mukamas vaikeeta oli. Tyylistä ei kyllä nyt tullut pisteitä taas sitten. Ainakin seuraavaan pomotappeluun asti vois pelata. Kiitos.
Ne tuli nyt on ihan kohtuullisen kovia poikia, mutta... ei tarpeeksi Randallille. Näköjään komboista saa noita tyylipisteitä. Tähtien sota pääte. Switch it. Noi. Kaikki Cerberuksen salaiset suunnittelut menee Fortchaniin seuraavaksi. What's the chances they'd home in on the comm relay? Hyvin suuri todennäköisyys. Ogremek on route. Oiku kiva. Mähän rakastan tuota Ogremekkiä niin paljon. Mä sit just ei oo kivoja, ei kettejä tulemas. Onneksi jonkin verran hyötyäkin. Vetää puolensa tuon Ogremekin tuli tosta. Joo, kävele vaan siihen uudestaan sen vahinkoalueeseen. Uudista. Uudista.
tonne aikannut mennä, mutta okei. Meni nyt näin. Kohtuullisen kivuttomasti. Kivuttomammin kuin ensimmäisellä kerralla, kun mä pelasin vain hiirellä. Got the coordinates. The Alliance will rendezvous with you on LV-426. A nearby desert giant. Steal a shuttle and get your intel to the Alliance. Where's the shuttle? Tietysti. Joo. Eikö tullut Alienista toi elokuva? Hetkinen. Ja hissillä alas. Now entering hangar engineering. Quiet. There you are, Randall. Lupas niitä tulee. Se oli ihan kaunista. The new recruits gossip about me. About my eyeglasses. They consider it an affectation. Of course, they are right. It humbles me to think how far we've come. The fallibility of man. Without technology, these teeth would rot from my face. Keep talking, lunatic. Onpas niillä tehokas ase. Mä en saanut
biovoima ei vaan jostain syystä toimi äsken. Niille on annettu toi kokeellinen ase. Tän on just hän olisin ottanut siis. Aha. Mutta enemmän kiroilua tässä pelissä kuin Mass Effect-trilogiassa yhteensä. Everyone dies. Sokkuna vaan tosta läpi. No, toimii se näinkin. Pusesurina. Ah.
oman turvallisuuteni vuoksi ammuin ton tynnyrin tosta noin. Cloak online. Liian hätäinen tuossa äsken. Vähän liian niin kuin innokas. Ihan rauhallisesti ja sillä lailla tarpeeksi varovaisesti, että ei kuolla niinku turhaa. Siinä muuten meni tuu suoja tässä. Toi taitaa olla vaarallisin toi.
cloak online. Game over. Tyylistä ei taas kannata pisteitä, kun mä vaan käytän tarkkuuskivääriä ja se johtuu ilmeisesti siitä sitten. Eli mies nyt pois se biovoima siitä. No. How did Hanago? Blasto? Is that guy even real? A Hena Specter? I mean, come on. Move in! Ne kaksi alusta. Nyt nää kaksi tyyppiä tosta alusta niinku homake niinku oikein tolle tähtien sodassa oli ne kaksi stormtrooperia, jotka tyyliin niinku moposta juttelee. Ei jumittamaan tuohon. Mukavasti siinä possujunassa, että... Hello. Insinöörin ei kannata jäädä sinne istumaan. Nyt ollaan täällä hallissa takaisin, mistä... Se on muun muassa sukkula. No, no, nyt päästään taas kontrolloin. Siellä on orkusmekki taas. Vai mikä toi oli? Ogre. Orkus oli se toi. Se ampuu taas tota punaista juttua. Oliks täällä on vähän muita... Muita, jotka voi auttaa sitä vastaan. Mä näin eteen en halunnut. En oo hyökkää omienkin kimppuun. Cerberuksella on mitään tämmösiä turvallisuusjuttuja, niin... Vaino harrasta sakkia kyllä.
pojat tuli bileisiin niin sanotusti. Cloak online. Tulee vielä näköjään tuonne aalto. Se on ihan ystävällistä, että nää gethit on niinku kiinnostuneen pienosta serperuksesta. Toi aalto. Ja seuraavaksi me nähdään tosiaan, pelasin tän aikaisemmin tän lopputaistelun, nähdään se lopputaistelu tosiaan niinku, vähän niinku näitä ensimmäinen aidot reaktiot, näin edespäin. You've got to get your intel to the Alliance. Take the shuttle. I need to switch off my comms. I don't want to attract attention. Okay, Volus. Stay safe. Good luck. Se on vaan, se on vaan nimi on Volus. Sen ei ikinä sanonut omaa nimeensä. Mä en kyllä tiedä, mitä tyyliä tää on. Vähän niinku näyttää kollektoreiden tyyliltä. Oh no. Tyttöystävä on saanut vähän päivityksiä.
ihan lopputaistelun aika sitten. Jaha, Inali on vähän päivitetty. Tarkkuuskiväri päällä, niin... Tää voi olla kyllä padille vähän vaikeampi. Tän on samat taidot periaatteessa. Infiltraattorin välinen taistelu. Online.
cloak on you. No! Oh. Forgive me. I thought you said you were going to shoot me, Randall. I'm coming for you, Director. First, I've got some intel to share with the Alliance. Uh-huh. Your research won't mean much once they finish looking up your skirt. Every classified detail. Now listen. No, you listen. You've made me what I am today. You've given me this body, these powers. You've seen what I can do. Cerberus has grown arrogant, unchecked. No more. I'm coming for you, Director. Wait. Comms off. Tämmönen peli. Ei ampunutkaan tyttöystävää. Tää ilmeisesti riippuu siitä, onko se Paragon vai Renegade. Renegade olisi vaan niinku... No 3 pistettä heti, kun on ohjaan käytössä. Congratulations. Ja nyt sais vara-assetin Mass Effect 3. Joo, tämmönen oli infiltraattori tosiaan, ja tämmönen yhden tyypin seikkailu ampua asioita. Tällainen näin oli. Ehdottomasti niin kuin toimii kyllä tämmöisellä emulaattorilla, jossa on aikaa ja vaivaa säätää. EA:n serverit, peliserverit ei ole enää pystyssä. Ja tässä on DRM tässä pelissä, eli täytyy joku kräkätty versio hommata. Ja sitten nämä kontrollit on täydellinen roskispalo. Jos sen saa toimimaan ohjaimella, niin tosi jees. Mut muuten niin se joutuu hiirellä niin yhdellä kädellä pelaamaan. Ja mä pelailin jonkin aikaa, se oli tosi ikävää. Oli melkoinen paniikki niin muun muassa sitä yhtä monsteria vastaan. Mutta kiitos katsomisesta tosiaan. Ja tämmönen on Mass Effect Infiltrator, kadonnut Mass Effect-peli.